aarrekaan sillä on? Mikä aarre? Näytä Kaasi, mikä on. Onko Kaasilla heinä? Onko Kaasilla hieno heinä? Onko niin? Ui. Niin ei kannata antaa omaa heinää veljelle, ei kannata. Niin onko niin hieno heinä, niin on. Kun minä ei saa heinää ärsyttääkö? Niin kuka sillä on oma heinä? Niin, kenellä on oma hieno oma heinä?